Terve! Meikäläinen on Stadi, eli suomeksi minä olen Stadin poika. Aina hyvä mieli meitä kuvailla. Saada kautalla murhaaja, vlogeja, minä ja muuta pelaillaan joskus Ylen kaa. Elämä on kivaa, Agario, Pallomeri, mä splittaan. Mä pelaan urkoprättiä, mut mä kuvaan MyPlexia. Teen videota ihan mitä vaan, ehdottakaa vaan. Vlogeja ja muita ne. Pelaillaan joskus Ylen kaa, elämä on kivaa, Agario, Pallomeri. Mä splittaan! Välillä ei oo Oslo, mut ikinä ei saa lannistua. Kaikki tekee aina virheitä, mut ei saa heittää siitä vaan oppii. Vlogeja, minä muut pelaillaan joskus Ylen kaa, elämä on kivaa. Virpana Pekka Mäkelä sanoo, että on hän. No niin, ei. Kiitos ihan hirveästi 50 tilaajista. Mä olen todella iloinen tästä, mutta joo, tämmönen pikku räppi. Joo, tämmöstä. Mutta meikäläinen Stadi, nähdään tosiaan seuraavassa videossa. Selvästi, se olisi moro.